morjesta vaan kaikki. Jone VD, älkää kysykö mistä ne VD-kirjan tulee, mulla ei ole itselläkään mitään hajua. Kuitenkin tämä mun uusi Jone VD-kanava on varsin uusi YouTube-projekti itsellä. Ja on kovasti mietiskellyt mitä pelivideoita tämän kanavan elinkaaren alussa keksisin pelata. Mä ajattelin kuitenkin vetää tällaisella varmalla valinnalla, nimittäin Super Mario Bros. 3, joka on pienestä asti ollut aina yksi mun ehdottomia suosikkeja. Kuitenkin aion lisänä tehdä itselleni pienen haasteen. Nimittäin yritän vetää pelin läpi ilman huuliharppuja, eli niitä esineitä, joilla voi varpata, eli hypätä maailmasta toiseen, ja menettämättä yhtään uppia koko pelikokemuksen aikana. No, tällaisen tempauksenhan voi helposti huijata, etenkin emulaattorilla pelaatessa sormia napsauttamalla, mutta anteeksi vaan epäilijät, siihen mä en ryhdy. Mä oon kauan miettinyt, miten voisin todistaa vetäväni peli läpi yhdellä istumakerralla huijaamatta, mutta varsinaista ratkaisua en oo vielä keksinyt. Mutta kunniasanalla en tule huijaamaan, jos kuolen, niin aloita alusta. Ja tämän tempauksen haluan tehdä vain siitä syystä, että mä oon pienestä asti vetänyt Marion useampaan kertaan läpi ja haluan nyt todistaa itselleni, että musta on tähän. Ja voi kuulostaa aika eeppiseltä, mutta näin se vaan on. Ja pelikerta vaatii kovasti taktikointia, miten tuun käyttämään sienitaloista saamiani tavaroita ja tällä tavalla. Sanotaan, että isoimmat vaikeudet tulee siinä jäämaa ja putkimaa säteellä, sillä jo pienestä pitää jotkut kentät muissa maissa ovat vähän hatarammalla muistikuvalla ja kentät luonnollisesti suhteellisen hankalia. Toivottavasti teitä kiinnostaa tämä tempaus ja katsotte kuinka minun tässä käy. Muistakaa ehdottomasti tilata kanava, jotta näette milloin uploadaan nämä videot ja muutenkin uutta kanavaa, niin jokainen katsojakerta ja tilaus auttavat enemmän kuin mikään. Ai niin joo! Unohin melkein mainita myös live-striimeistäni. Yleensä perjantai- tai lauantai-iltaisin, jos aika mulle suo, niin mä saatan live-striimata esimerkiksi retro-pelejä, kuten NES tai SNES tai vanhat DOS-pohjaiset pelit, tai miksei vaikka kauhupelejä, mitä tahansa oikeastaan. Ja muistakaa ihmeessä tuolloin liittyä mukaan tähän meikäläisen live-striimaukseen. Oikeastaan tällaista tällä kertaa, ja ei muuta kuin laitetaanpa tästä Mario tulille, ja katsotaan miten tässä käy. Kiitoksia ajasta, ja se on nytte moro! Ja tulkaa tosiaan liittymään näihin videoihin, koska tästä lähtee.